Miten S. Albert Kivinen päätyi filosofiksi? Ehkä, ehkä se oli Nuor nuoruusvuosien ja teosofian vaikutusta. Siellä viitattiin myös aika usein uusplatonismiin ja muuhun. Ranskalais, ranskalaiset sanovat: On revient toujours à son premier amour, eli aina palataan ensimmäiseen rakkauteen. Olen palaanko minä vielä joskus uusplatonismiin, mutta tietysti, tietysti Uusplatonista voi voisi lukea ja tarkastella systeemiä jonkinlaisena esteettisenä kokonaisuutena, tarvitsematta uskoa kaikkea mitä ne sanovat. Mutta teosofiaan, että usko palavasi? No enpä juuri, tosin kyllä. Tosin kyllä, joskus, joskus mietin kuoleman jälkeistä elämää ja elämää astraalitasolla ja tapaanko minä pian ja muuta, muuta semmoista. Oletko päässyt näissä pohdinnoissasi minkälaisiin tuloksiin? No en nyt. Ovat lähinnä fantasioita ennen nukahtamista. Mihin ruutuun sijoittaisit itsesi ö, viisaustieteiden kentällä? No voisinkaan sanoa olevani realisti. Ensinnäkin tässä Ilkka Niiniluodon kannattamasta tietien filosofisen realismin mielessä, että on teoreettisia entiteettejä, joista saadaan, saadaan tietoa, tietoa, käsite realisti. Että maailmassa on paitsi yksilöitä, on myös yksilöiden yhteisiä piirteitä ja lajeja. Eli universaaleja. Universaaleja, kyllä. Yksi har, harvoja materialisteja, jotka kannattava, kannattavat universaaleja on australialainen Armstrong hänen reduktiivinen materialismi on ehkä elegantein variantti, vaikka minä kyllä itse asiassa kannatan emergenttiä materialismia, niin kuin sanoin joskus luonnonfilosofian seurassa, kannatan sitä niin kuin Samuel Alexander, C.D. Broad, Ilkka Niiniluoto ja Vladimir Ilyich Lenin. Pertti Lindfors <coughs> sanoi sillä sitten heti, että hänkin kannattaa sitä, vaikka Niiniluoto ja Lenin sitä kannattavat. <coughs> No, voisitko kuulijoille avata lyhyesti, mitä emergenttimateriaalismi on? Se, on? se on ajatus, että, että mentaaliset, eli tilat ne ovat irredusiibelisti mentaalisia. Ne eivät ole aivotiloja, niin kuin Armstrong väittää, mutta niitä esiintyy vain aivotilojen yhteydessä. Eli ne ovat tietyllä tavalla ö, ontologisessa mielessä todellisia, tai todellinen on tietenkin Todellisia, vuonna. kyllä. Viimeisen 50 vuoden ajan, kun olet suomalaisessa filosofiassa toiminut, niin ketä pidät tärkeimpinä opettajina asia? von Richtia ja Jaakko Hintikkaa. Ketonen oli myös, myös opettaja, niin minä olin teoreettisen filosofian assistentti pitkän, pitkän aikaa, mutta meillä Meillä ei kai koskaan ollut kovin läheisiä suhteita, korrektit kyllä. ja Juuri sitten on Erik Stenius, jonka syntymästä tuli kuluneeksi, kuluneeksi sata vuotta. Hän oli ei ollut varsinaisesti minun opettajani, mutta tapasin häntä sitten myöhempinä vuosina. Kuka näistä henkilöistä vaikutti vahvimmin sinun ajatteluusi? No joskus varhaisessa nuoruudessa Eino Kaila ja sitten, sitten Van Richt. Kuuntelet suomalaista miestä. Vieraana S. Albert Kivinen. Entäpä kaikkien aikojen merkittävin filosofi, onko se Aristoteles? No kyllä, minä antaisin hänelle. Joskus vuonna 1961, Ketunen oli silloin Vaasan kesäyliopiston rehtori ja olin siellä. Kävin, kävin siellä. Silloin häntä haastateltiin paikallislehtien, kysyttiin ketä hän pitää kaikkien aikojen suurimpana filosofina, hän sanoi Aristotelesta. Hänen suuri suuri vaikutuksensa, sitä paitsi vaikka hänen tähtitieteensä on päin seiniä, niin, niin hänellä on paljon terveenjärkisiä ajatuksia. Olen joskus sanonut, että Aristoteleen kategoria teosta, joka on, se on pieni muutama kymmenen, kymmenen, sivun tutkiel, tutkielma, josta on kirjoitettu paljon kommentaareja, että sen pitä pitäisi ollakin teoreettisessa filosofiassa maailman katsomuksen yksi ensimmäisiä perusteoksia. Olevaisista eräät sanotaan, eli predikoidaan jostakin. Ne ovat universaaleja, joitakin ei sanota mistään, ne ovat partikulaareja, eli yksityisolijoita. Mutta sitten eräät ovat jossakin, ne ovat aksidensseja, eräät eivät ole missään, ne ovat substansseja. Saadaan Aristoteleen nelikenttä, kun te tehdään ristiin itse olet tutkinut metafysiikasta lähtien tai metafysiikan keinoin, muun mm. muassa sitä, mikä on reijän ontologinen status. Mihin lopputulemaan päädyit? Maailmankaikkeudessa on reikiä. Jos katsoo rikkinäistä sukkaa, niin kuka nyt voi sanoa, että me emme näkisi, että siinä on reikä. Panu Raatikainen kirjoitti yhden esseen, jossa hän käsittelee näitä, jotka koettavat argumentoida, ettei reikiä ole, että kuinka, kuinka merkillisiin ja sofistisiin johtopäätöksiin ne sitten pääty, päätyvät, on, on helpo, helpompaa tunnistaa. Ja sitten Leila Haaparannan juhlakirjassa kirjoitin tämmöisestä, se on kreikkalainen sana diasteema, että se tarkoittaa jonkinlaista olioiden väliä. Nyky-Suomen sanakirjasta löysin kunhan jotakin muuta sanaa, niin tuli tuli sattumoisen vastaan sana, sana rehto. Se on Pohjanmaan murretta ja sanottiin, että se tarkoittaa aidan seiväsväliä. Ja siis vaikka ne kaksi seivästä, ovat tietysti tyypillisiä esineitä, mutta sitten seipäiden väli on myös jotakin todellista. Kuuntelet suomalaista miestä. Vieraana S. Albert Kivinen. Miten sinä näkisit suomalaisen filosofian tason nykypäivänä? No kyllä, siellä on siellä on fiksuja ihmisiä Se, Helsingissä ja Turussa, ja sitten on Tampereella on Leila, Leila Haaparanta, Gabriel Sandu, joka on romanialais Syntyinen, hän, hän oli Sorbonnessakin välillä professorina, ja hän tu, käy, on käynyt, käynyt paljon Ranskassa, ja tuntee ranskalaisia filosofiaa, ja sanoo, siellä on ihan kunno, kunnollisia filosofiaa, ettei siellä nyt ole vain näitä muotipellejä. Mikä sun näkökulmas on tällaisiin, sanotaanko, nuoremman polven filosofeihin, kuten vaikkapa Pekka Himaseen, jotka ovat nokkelasti verkostoituneet politiikkaan, mediaan ja talouselämään? No, no verkostoituko sitten sinne? Ei filosofialle paljon mitään annettavaa luultavasti ole. Toisinaanhan filosofia kritisoidaan ikään kuin muinaisjäänteeksi, tällaiseksi vanhaksi äititieteeksi, jonka kaikki lapset ovat jo lähteneet mm. maailmalle ja se on yksi jäänyt kotiin paukauttelemaan totuuksia kaapin päältä. Mitä mieltä olet tällaisesta väitteestä? Niin, tuskin. En, en, tiedä, onko sitä nyt enää sellaisia tieteitä, jotka voisivat itsenäistyä filosofiasta onko logiikka itsenäinen tiede vai filosofian osa sitä. Tietysti voidaan kesku keskustella. Joskus 90-luvulla Demari onnistui tekemään muutaman päivän sisällä kolme alkeellista virhettä. Silloin Paavo Lipponen oli pääministeri ja täällä kävi Steven Tulmin, joka, jolta suomennettiin tämä kirja Kosmopolis. Kirja, jota muuten syvästi vihasi. No, Paavo Lipposelle Demarissa kerrottiin Paavo Lipposelle annettiin lahjaksi von Richtin väitöskirja Looginen empirismi. Onhan hänellä semmoinen kirja, mutta ei se hänen väitöskirjansa ole. Sitten, sitten siellä kirjoitti Linforsin oppilas, oppilas er, Erkki Hartikainen jonkin artikkelin, jossa hän sanoi, tautologisista premisseistä seuraa mitä hyvänsä. Normaalin logiikan mukaan tautologisista premisseistä seuraa vain tautologioita. Ja sitten pääkirjoituksessa sanottiin, että ikuisia totuuksia ei ole. Kirjoitin kyllähän niitä on vaikka kuinka paljon, niin niitä tiedetäänkin aika paljon. Esimerkiksi 137 on alkuluku. Kuuntelet suomalaista miestä. Vieraana S. Albert Kivinen. Onko sinulla tällä hetkellä tekeillä uusia kirjoja, artikkeleita? Oikeastaan ei. Ajattelin, että kun, kun hiekka alkaa tiimalasissa loppua, että voisin kirjoittaa kirjoittaa sielun kuulemattomuudesta, mutta se nyt olisi liian iso, iso asia, eikä, eikä, se, eikä sitä tekstistä tulisi kuitenkin niin vaikeaa, että useimmat kustantajat haluaisi julkaista. Olet ollut Helsingin yliopiston virallinen ö, haamu ja huuhaa vastaava monien vuosien ajan, eli olet kuulunut paranormaalien ilmiöiden tutkimusseuraan. Skepsis yhdistykseen, tuossa on kunniakirja. Mistä kiinnostus näihin asioihin tai niin kutsuttuun rajatietoon lähti? No tuo teosofinen menneisyys ja olisiko siellä sitten, sittenkin jotain? pia Virtakalliohan oli myös kiinnostunut parapsykologiasta. Ja muun muassa filosofi William James. Kyllä, kyllä, Sidney Broad tietysti. Ja. No yleensähän termiä paranormaali-ilmiö käytetään hyvin väljästi ja ikään kuin mm. tarkentamatta, niin mikä on paranormaali-ilmiö? Se on yksi Se on amerik amerikkalaisen professori Steven Brodin ehdottama määritelmä. Se menee suunnilleen näin, että paranormaali ilmiö on sellainen, jota, jota, ei vallitsevan tieteen puitteissa voi selittää. Jos se voidaan selittää, niin tieteeseen täytyy tehdä suuria muutoksia. Mitkä ne ovat suuria ja mitkä pieniä muutoksia, sitä tietysti voidaan aina keskustella, että on täsmällinen käsite, mutta... Ja sitten, sitten vielä Tarkennuksia. Parapsykologinen ilmiö on sitten sellainen paranormaali ilmiö, jossa ilmenee joitakin persoonallisuuden piirteitä, että siinä esimerkiksi ikään kuin kommunikoidaan jonkun kanssa. Ja ihme, sellainen paranormaali tapaus, jolla jolle ei periaatteessakaan ole selitystä. No Suomen tai itsenäisyyden ajan historiassa tunnetaan hyvin paljon tällaisia tapauksia, kuten ehkä kuuluisimpana 70-luvun Lahden poltergeist tai sitten niin. Hivenä, aiemmin tapahtunut Mäkkylän poltergeist. Niin. Olet itsekin kirjoittanut räyhähengistä tai ainakin kommentoinut niitä, niin mikä, mikä on räyhähenki? No se on... Niin, on, onko se että mikään henkiolento, se on to, toinen asia, mutta sanotaan jossakin, jo, jostakin taloista, että näitä raportteja on paljon niin Suomesta kuin ulkomailta, että jossakin talossa alkaa yhtäkkiä esineet liikkua, ne lentelevät ilmassa ja ilmassa kenties valot syttyvät ja sammuvat, sammuvat ja muuta, muuta tämmöistä, vaikka sieltä ei löydy sitten ketään, joka, olisi, joka noita esineitä heittelisi. Teittekö te sitten seuran aikoina paljon tällaisia ekskursioita niin kutsuttuihin kummitteleviin paikkoihin tai medioiden luokse? No, medioiden luokse. Jotain medioistuntoja oli. Yleensä tämmöiset istunut siellä on kymmeniä, kymmeniä ihmisiä ja sitten medio, medio ilmoittaa, että täällä, täällä on joku, sanokaam, me Kirsti tai Leena tai joku, jokin tällainen tavallinen suomalainen nimi. No jos siellä on niin paljon ihmisiä, todennäköisesti joku sen nimisen, nimisen ihmisen tuntee. On, tuntee. Eli hyvin yksinkertaisia tällaisia psykologisia kikkoja. Kyllä. jollain on aina kuolemansairas omainen tai vähintäänkin sairaalassa tai kuollut. Y joo. Kuuntelet suomalaista miestä. Vieraana S. Albert Kivinen. meistä soitettiin, että siellä on, siellä on poltergeist. Se oli yksi nuori, nuori pariskunta. Olimme siellä, olimme siellä muutamana, muutamana päivänä. Siellä, siellä kävi poruk porukkaa kameroiden ja, kameroiden ja, mikrofonien ja muiden kanssa. kanssa, mutta ei sieltä mitään erityistä saatu. Sitten siellä oli, tuli mediokin Sveerik Riknoa, joka nyt, jos kysyy jos puhutaan hyvistä ja huonoista mediosta, että hän oli ehkä Suome, Suomessa parhaita siihen aikaan. Siihen aikaan hän sanoi, sanoi paikalla ei ole henkiä, no se nyt oli hänen ilmoituksensa. Sitten kun puhuin semmoisesta tapauksesta, oli Helsingin kaupungin kirjaston johtaja Uno Saarnio. Uno Saarnio oli sitten, oli sitten jo eläkkeellä 70-luvun alussa. Minä tapasin hänet kes kesällä Rekharin kadulla siinä kirjaston lähellä ja lähellä. Hän rupesi puhumaan, että hän on valokuvannut kuolleen vaimonsa. Sitten hän näytti minulle valokuvaa. Siinä, ikkunan edessä oli tämmöinen läpinäkyvä, läpinäkyvä naishahmo ja sanoi, että medio sanoi, tuolla se on. Ja sitten hän suuntasi kam kameraan kameran sinne. No minä kerroin, kerroin tässä Sverig Nolle, jota nauratti kovasti. Kenties hän sitten tiesi, että se valokuva oli tehty jollakin muulla tavalla. Törmäsitkö itse vuosien aikana sitten yhteenkään tapaukseen, jossa, joka selvästi koit olevan paranormaali tai parapsykologinen? No tuskin. Joskus, kun Pia oli silloin, silloin vielä Espoon kaupungin talolla, talolla töissä 70-luvulla, että me joskus teimme tällaista, että minä piir, piirsin jonkin, jonkin, kuvan ja Pia koitti arvata, mitä se, mitä se on. Että kaikkein paras oli tämmöinen, Louis Carrollilla on tässä Alice Wonderland-teoksessa, siellä, siellä on, valekilpikonna, sehän on englannissa se on mock, mock turtle, että siitä siis tehdään vasikan lihasta. Mock turtle sup, että tämä valekilpikonna itke, seisoo siellä kalliolla, itkeä ja huokailee, niin kerran olin minäkin oikea kilpikonna. Ja minä piirsin sitten kuvan tästä itkevästä valekilpikonnasta ja sitten Pia sanoi, että silloin sinä päivänä häntä alkoi itkettää. Kuuntelet suomalaista miestä. Vieraana S. Albert Kivinen. Olet ollut perustamassa Skepsis rytä. Kyllä. Mikä on Skepsis ryn toimintaperiaate näin lyhyesti ilmaistuna? Suhtautua kriittisesti tarinoihin enes paranormaaleista ilmiöistä, että ei väitetä, että niitä ei ole, mutta että jokaisen kohdalla täytyy katsoa, mitä se on. Ja nimenomaan Kaliforniasta tulee, tulee aivan hillitöntä huuhaata. No, mikä, on, mikä on törkein tällainen pseudotieteellinen huijaus, johon olet vuosien aikana törmännyt skepsiksen riveissä? Ja viimeisessä skeptikkolehdessä, missä hän sen mahtaa, mahtaa, olla, siellä kerrotaan tämmöisestä amerikkalaisesta, joka levitte, levittelee joka joka vuosi erilaisia huuhaa tarinoita, kuinka tulee erilaisia katastrofeja ja maailmanloppu maailman ja maailmanloppu, loppu tälle, tällöin. Ja kepsissä jakaa huuhaa palkintoakin. Miten nämä palkinnon saajat ovat usein suhtautuneet tähän kunnianosoitukseen? No aika, mon monet ovat kiiltäytyneet ottamasta vastaan. Skepsiksellähän on, on myös tämmöinen, onko on se nyt tätä nykyään, tuha, tuhannen euron, euron palkinto, että jos... Valvotuissa olosuhteissa joku onnistuu tuottamaan paranormaalin ilmiön niin ja hän saa sen. Onko tätä tuhatta euroa kertaakaan jaettu kenellekään? Ei. Muutamia yrittäjiä on ollut, mutta... Suomen kauhukirjailijoiden harvalukuisessa joukossa sinä olet kuitenkin aika, aika lailla vakinuttanut asemasi. Miksi kauhu? Kumpa tietäis, mutta... Kummitusjutut kiinnostivat, kiinnostivat minua jo nuoruudessa. Me olimme 12 13 vuotiaita Serkkuni heikki, joka asui pispalassa ja sitten, sitten minä hiihtoloman aikaa. Minä kävin siellä ja me kirjoitimme kummitusjuttuja. Heikin, heikin jutuissa kummitukset aina raatelivat, raatelivat ja tappoivat ihmisiä. Minä kirjoitin, että niiden näke, näkemisestä ihmiset järkyttyivät niin, että kuolivat tai tulivat hulluiksi. Eli vähän tällainen Lovecraftilainen klangi ollut jo siihen kyllä, aikaan. Kyllä, Tuossa on Lovecraftin kotitalo Providenceissa. Oletko käynyt siellä? En ole. No harmittaa. Olin vuonna, 1962 olin 62-63, Amerikassa Harvardissa ja Hintikka oli samaan aikaan Providence, Providenceissa professori, kävin, kävin hänen luonaan, mutta hän ei tiennyt Lovecraftista yhtään mitään. <laughs> Eikä, eikä kai, kai tiedä vieläkään. Sikäli olen oikeastaan enää kiinnostunut okkultismista, että uskoisin siihen, mutta olen kiinnostunut okkultismin historiasta. Suomalainen mies. S. Albert Kivinen. Olen, olen joskus sanonut on kolme asiaa, joilla en, en koskaan päätäni vaivaa. Ne ovat elämän tarkoitus, kansallinen identiteetti ja miehen kunnia. <coughs> Sillulle ei ole sukupuolta, sanoo Descartes. Kauniisti sanottu, mutta äh, en minä silti itseäni naiseksi koe. Sä olet syntynyt 33. Kyllä. Millaisen evästyksen tai miehen mallin sait kotoa ja koulusta? No. Isäni kaatui sodassa vuonna 1941. että hänestä, hänestä paljon muista. Jonkinlainen miehen malli oli, sitten Pekka Eno, joka asui. Pispalassa, joka kävi joskus kesällä, kesällä meitä tapaamassa. Hänkin muuten luki teosofia, teosofisia kirjoja. Entä sitten kansakoulussa ja oppikoulussa? Sain olla harrastamatta urheilua. Se ei ole ikinä kiinnostanut. No ei. Ei sitä, oppikoulu oppikoulussa, koulussa kun joskus oli prosenttihiihdot, en tiedä onko niitä, niitä enää, että koko luokka. Ka ka kaikki luokat lähtivät hiihtämään, sitten katsottiin, kuinka korkein prosentti, su suuri prosentti kustakin luokasta on, ja sitten jokin luokka sai palkinnon. No kyllä, sitä, sitä hiihte minä hiihtelen hankia hiljakseen, Kyll kyllähän se voisi tehdä kaikessa rauhassa, kun se ei ollut mikään hiihtokilpailu, että pitäisi tulla ensimmäisenä perille. Kauheaa kiidättämistä että, että suunnilleen suunnilleen kahdeksanteen luokkaan saakka minä olin käyty yleensä viimeinen. Silloin kun olin kahdeksannella luokalla, niin minun jälkeeni tuli vielä kaksi ensimmäisen luokan tyttöä. Kuinka vahvaa isämaallinen paatos oli sun lapsuusvuosina No olihan. Olihan sitä ja sitä vihaa ja muuta. teille, niin käyt vielä sen sen, sen, takia, että, sen takia, että isä oli kaatunut sodassa. Se oli, oli, ymmärrettävää, mutta kyllähän sitten 60-luvulla teki jopa turistimatkan Neuvostoliittoon. Ja ehkä 50-luvulla Matti Klingen ansiosta minusta alkoi sitten tulla russofiili. Onko se jatkunut ihan näihin päiviin saakka, n... rakkaussuhteesi Venäjään? No on. Jos verrataan esimerkiksi 50- 60-lukujen henkistä ilmapiiriä yhteiskunnassa, niin onko se ero ollut niin suuri kuin mitä jälkipolville väitetään? No en tiedä. tiedä. On sanottu, että 50-luku oli aatteetonta aikaa. Oikeastaan siinäkin jo pelataan AKS-peliä, AKS että jos ei ole, ei ole Suur suomi ideologiaa ja ja rossofobiaa ja muuta, niin sitten, sitten ollaan, ettei muita aatteita oikeastaan ole, mutta oli, olihan siellä. Tietysti oli runsaasti kommunisteja, oli sosiaalidemokraatteja, maalaisliittolaisia, porvarillisia liberaaleja ja konservatiiveja. Esimerkiksi ne oli 50-luvun luvun lopussa eräiden ystävien kanssa, me perustimme Faros-seuran, joka oli lähinnä ideologialtaan vasemmistososialistinen. No sanotaan, että minä olin 50 luvun, lopulla kiihkeä leskisläinen. Sitten, sitten kai Faros se, kääntymään lopullisesti, kun tuli tämä Honka-liitto. Että, että, se on ulkopoliittisesti arveluttavaa touhua. Minä olin kuulunut akateemiseen sosiaalidemokraattiseen yhdistykseen, erosin siitä erosin siitä, no sitten minä olin Salossa kolme vuotta kirjaston johtajana ja tunsin, että täällä minä makaan kaivon pohjassa ja elämä, hum, elämä humisee siellä, siellä, jossakin. Silloin se poliittinen murros niinä vuosina 60-luvun alussa tapahtui. Kuuntelet suomalaista miestä. Vieraana S. Albert Kivinen. No, sosialismin ja eritoten taistolaisuuden jälkipyykkiä hän on pestynyt Kyllä, monia kyllä. vuosia. Mimmonen maku sulla jäi näistä ajoista? Jaa, no itse asiassa minä tulin taistolaisten kanssa aika hyvin toimeen. Toimeen eräät jopa, jopa tuli, tulivat käymään minun luonnani ja minä tein heille tarot luennon, luennan. <coughs> Mutta oliko se, oliko se, niin hurmoshenkistä aikaa, kun mitä siitä tavataan sanoa? No kyllä, se jossakin, jossakin, oli. Minä kävin kerran jossakin opintopiirissä ja siellä oli Irma, Irma Korte, fiksu, fiksu ihminen. Tehän puhui, puhui jotakin marksismista, seisoi kuin, seisoi kuin transsissa. Marksismin, leninismin suuri aate. Ja, ja tämmöistä hölynpölyä, että hän olisi voinut voin ottaa jotain klassisia teoksia ja sanoa, jos me tulkitsemme näitä hyvän tahtoisesti, niin se siitä tulee tämmöistä ja tämmöistä, mikä, mikä näyttää olevan järkevää. No, eikö tämmöinen poliittinen hurmos, niin se on kuitenkin aina tietyllä tavalla hyvänä pelottavaa? On, on. Varsinkin, jos se leviää kovin laajalle. No, mainitsit tuossa aiemmin, että Descartesin mukaan sielulla ei ole sukupuolta, niin... Kuinka suuri osa mieheydestä ja naiseudesta on pohjimmiltaan opittua? En tiedä, voiko mitään täsmällisiä prosenttilukuja antaa, antaa mutta kyllä siinä on tietysti, tietysti opet, opittujakin aineksia. Minä en koska, koskaan ole omistanut autoa, enkä, enkä ole kiinnostunut jääkiekosta ja muusta sellaisesta. Joskus ajattelin, mikä, mikä olisi tylsintä tylsintä, mitä voisi joutua kohtaamaan. Ensimmäinen ajatukseni oli joutua käymään small talkia nuoren solakan vegaaninaisen kanssa. sitten vielä tylsempää olisi, pitä, pitäisi kuunnella jotain örveltävää tosimiestä, joka ei osaisi puhua muuta kuin jääkiekosta. Oletko joutunut tällaisiin tilanteisiin sitten usein? No en, herran kiitos. Nyky Nykyään oikeastaan haluan välttää seuraelämää enkä missä, missään nimessä halua mennä kokteilikutsuille, jossa se, seis, seisotaan ja puhutaan, puhutaan yhden tekevyyksiä. Sanoin joskus Hätä Jyllingille, joka on, joka on nykyään kai käytännöllisen filosofian VS-professori, niin sanoin, sanoin small talk Julkiset ja poliittinen korrektisuus ovat asioita, joiden pilkkaaminen kuuluu, kuuluu kansalaishyveisiin. Hän sanoi, että totta kai sehän on trivialiteetti. Kuuntelet suomalaista miestä. Vieraana S. Albert Kivinen. No Poliittinen korrektius, kun mainitsit tämän kauhistuttavan mm. sanaparin, niin mitä poliittinen korrektius sinun mielestäsi on vuonna 2012? ketä saa arvostella? No sanoisin, sanoisin presidenttiä ei pidä arvostella ainakaan kovin, kovin törkein sanoin. Pääministeriä voi sitten haukkua niin paljon kuin haluaa. Haluaa no, jotakin selviä, selviä, rasistisia, rasistisia herjoja nyt ei pitäisi heittää, mutta en minä mustalaisista pidä. Mitä sitten naisliike? Siis sillähän on tietysti tärkeitä tasa-arvokysymyksiä, joita pitäisi edistää, mutta sitten on nämä, nämä miehiä vihaavat lesbofemakot. Tiedän, että et ole sosiologi, mutta mitä tulee mieleen sanaparista suomalainen mies? Stereotyyppinen kuva on tämä, tämä tylsimys, jolla, jolla on auto, joka harrastaa jääkiekkoa ja vie poikansa jääkiekkootteluun ja... Otteluun ja ja sitten ehkä, ehkä käy ottamassa kaljaa ja valittaa elämänsä surkeutta. Niin, kuten sanoin, sanoin, tämä on stereotyyppinen mielikuva, jota on levitetty. Kyllä monenlaisia miehiä on. Mikä on tärkeintä ja keskeisintä, mitä olet ikinä oppinut naisilta? Enpä tiedä. Nykyään, kun mä kävelen niin huonosti, niin silloin tällöin tulee ihmisiä, jotka kysyvät, voitko he auttaa minua, jos on jos tuolla on tukalla paikka, että useimmat näistä ovat naisia. Eli naisissa on toisaan jonkinasteista hoivaavuutta. Kyllä. Mitä suhtaudut ikääntymiseen? Eihän sille mitään, mitään mahda. Schopenhauer kirjoitti, että vanhuus on oikeastaan paras, parasta aikaa. Silloin tuo turmiollinen vietti sammuu.